mikä ei kyllä vielä näy mitenkään. Tero ehtiminen olisi ihan, sehän siinä vaiheessa, kun se nyt kerkisi huomaa sen testin ohjaajan, niin ystävällisesti tervehtiä ja itse kiippasi sen lelunkin sieltä sitten jo saman tien. Ja näin, että sitten kun se lähti testin ohjaajan kanssa pois ja testin ei käsitteli, niin eihän sitten perusta vierahti nyt sillä lailla. Se on sosiaalinen kyllä, joo, mutta ei tarvi vierata ihmisiä mihinkään. Mutta ei myöskään mihinkään. Eikä ketään. Ei ole niin ketään, niin joo. Ei ole tuttiakaan ihmisiä. Että ihan itse. Joo. Näin on. Leikkihalu, no se nyt on yksi sen moottoreista, koska sehän on todella innokas. Joo. Ihan yhtä lailla alussa ja lopussa, ei minkäännäköistä eroa, yhtä innokas hyppiä, pomppia. Ja ottaa koko suulla sen esineen saman tien vauhdista. Eli keskittyy myöskin siihen, että vaikka se täysillä menee, niin se pystyy keskittymään siihen, että se saa sen esineen suuhun, eikä mene yli tai ohi tai muuta. Joo. Ja sama toimintamalli tuossa vieheellä. Lähti täysillä, mutta taaskin keskittyneesti fokusoitusti. Toi on se, mikä mä oon, ja sitten se ottaa sen kiinni saman tien ja pitää sitä sen 3 sekuntia. Eli niin kuin kaikessa vauhdissa sillä on hirveän hyvä keskittymiskyky. Joo. Mikä on tietysti ihan hyvä ominaisuus sitten kun rupeaa tapahtuu. Etäleikkiä. No se oli ainoa, missä sillä ei ollut se keskittymiskykyä. Eli siinähän se... Ei edes huomaa. Se lähti tosiaan hakemaan tämän kassin täältä, kun me oltiin piilotettu fiksusti sinne kassiin. En tiedä sitten, jos me oltaisiin pistynyt puuhun, olisiko se kivennyt puuhun ja hakenut sitten sieltä. Olisi sitten hyppiä eli niin sitä ei saatu sieltä leikkiä, se ei nähti sen kyllä, mutta se oli täysin merkityksen siinä vaiheessa. Se ei se mä en tiedä ollenkaan, että huomasi sen. Joo, se pyörähti pari kertaa ja näki sen kyllä, mutta oli muu mielessä. Ja se tietysti tämä, että kun se on näin toimintahalunen ja aktiivinen koira, niin sitten kun oli tämä aktiviteettitaso, missä piti olla sitten sun hiljaa ja eikä tehdä sen kanssa mitään, niin se sitten keksi omaa kivaa, että eihän se rauhoittunut siihen missään vaiheessa, että se, vaikka se välillä istukin, mutta se oli kovin sellaista, että niin jotain nyt pitäisi tapahtua, että ei tämä nyt ole kiva, että tässä vaan ollaan. Sitten kun lähdettiin tuonne peluttelun puolelle, niin kyllä me sitä onnistuttiin sitten pelotteleenkin. Mutta eniten onnistuttiin tuolla aaveilla. Se toimi tuossa haalarilla. Siis sehän ei pelästynyt sinänsä, sehän lähti saman tien eteenpäin. Mutta se meni hyvin keskittyneesti ja rauhallisesti ja vähän varovasti sinne katsomaan. Ei niinku hulluna rynnännyt sinne vaan. Ja haistoi ja tätä siitä. Ei minkäännäköistä agrea siinä vaiheessa vielä näkynyt. Ei minkäännäköistä jäljellä pelkoa tai uteleista, kun ei sitä pelkoa alun perinkään paljon ollut. Sen verran vaan varovaisuutta. Räminä. No, sinnehän se meni hyppiin päälle, että tääkö täällä tää homman nimi. Siinä jäi kiinnostusta vielä sen verran, että sitten yhdellä ohituksella niin meni haistelemaan, että mikäs tää nyt olikaan, missä mä äsken kävin keikkumassa. Aaveilla. No ensinhän se niitä vaan haukkua rökätti. Siinä ei ollut ensin. Sitten kun ne rupesi vaan lähestyä, niin sitä rupesi tulee sitä aktia. Tuli murinaa, karvat nousi pystyyn, tuli se haukun ääni muuttui. Mutta sitten samalla tuli sitten sitä pelkoa. Eli huomasit, että se rupesi vähän siinä sitten pientä semmoista välimatkimattua ja vähän rupesi jo sitten sivukautta vähän yrittää, että jokin suuntaan. Vähän paljon kontrollin välillä, mutta paljonhan sitä pelkoa siinäkään ei ollut, mutta oli eniten mitä tänään on nähty. Mutta sitten sen jälkeen kun pääsit irti, niin se meni kattoon ja se ei mennyt Akren kanssa kattoon, se meni kattoon tutustua, okei. Ja sitten meni katsomaan sen toisenkin ihan itse. Vaikka sillä oli mielestä etäleikkiä lelu. Eli se pystyi keskittymään niihin ensin, ratkaisee ne molemmat, jonka jälkeen se lähti painamaan tuonne etäleikkiä leluun. Löysitkö sä sen? Ei tainnut löytää, se kävi vaan tuolla toisella piilolla. Missä. Niin se oli siellä kontissa, että se ei ollut okei, siellä. Okei joo, ei ainakaan se tullut sen lelun kanssa, kun tuli ton kassin kanssa. Ja sitten lopun laukaukset, niin ei mitään. Siis ei mitään. Kost. Se rupesi haukkuun. Kato, se rupesi jo puresta rikki. Elikkä vauhdikas veteraani, joka teki meille vähän lisää ikää. Jos nauru pidentää ikää, niin taas pidentää muutamilla vuosilla. Varmaan hauska harrastuskoira, mutta vähän haasteellinen siinä mielessä, kun se tosiaan ei tarvitse ketään. Varmaan kohta on kova tuolta pääkopasta. Sitten on mielestä rohkeutta ja näin. Kyllä se koiran elämässä tekee helppoa, mutta omistajan elämässä välillä rahaa. Kiitoksia, kerro vaan jos tuota. Niin vaan, että onneksi on kuitenkin silleen, että tykkää myös siitä yhteistyöstä. Niin, joo.
Ja kyllähän se tosiaan lujaahan se suuttumista taas tuolta, kun sä huusit, että eihän se missään muualla tässä alkuleikissä, niin se oli vähän ongelma se, että se oli niin kiva. Ja siinä on sitten ryhmäaineista kotiin vietäväksi. No. Ja takana on toi avain, niin se näkee sitten aina, että jos tapahtuu nopeasti tai paljon, niin on tuo lähempänä vitosta ja olisi hitaasti takaa vähän, niin lähempänä vitosta. Mitä on semmoista siinä jo, että se on parempi tai huonompi tai näin edespäin. Oli tosi kiva nähdä tämä.